No niin, nyt se tuli sitten katsottua tää. Tää sitten kun toi sen kunniaksi tuli katsottua taas, kun se näyttää TV:stä kaikki uunot, niin tuli katsottua sitten, että mullahan näitä löytyy, mitä lahjoituksella oli tullut näitä. Niin nyt mä oon sitä katsonut tän, kun tää tuli TV:stäkin, mutta se on pätkitty TV. Se on tyhmästi, kun se ei tule kokonaan ja tää kesti tunti 40 minuuttia. This is my life. Uuno Turhapuron This is my life. Eli tää oli Uunon viimeisin elokuva. Mitähän mä sanoisin? Sanotaan nyt, että kyllä tää semmonen katsottava oli. Ei ollut yhtä hyvä kuin nää ensimmäiset 73 vuodelta aloitetut Uunot sitten 1973-75-76 Uunoja, niin ei ole niin hyvä ollut. Ei ollut niin hyvä, mutta olihan se sitten semmonen 3/5. Sanotaan nyt 3/5, annetaan tälle arvosana. Ja nyt on taas katsottu, olisi pitänyt katsoa, kun ei mulla hirveästi näitä Uunoja on, jos niin tuli katsottua tämä nyt sitten. Tää oli ihan se 3/5. Nyt tää on sitten nähty, kun ei viittynyt TV:stä katsoa, kun se on pätkitty. Enkä mä viittynyt sitten nauhoittaa sitä sitten TV:stä, kun se tuli, niin en viittynyt sitä nauhoittaa sitä ollenkaan, että se pitäisi katsoa sitten kokonaan, kun ei sitä viitti semmoisena pätkittynä katsoa, että eka jakso tulee nyt, ja sitten taas menee viikon päästä, tulee seuraava, ja taas sitten viikon päästä kolmas. Se oli pätkitty, oliko se nyt 3 osaan. Niin on kyllä niin perseestä, kun ollaan ja voi, että se pätkitään TV:ssä 3 osaan, niin miksei se voi kokonaan tulla sitten, että olisi se parempi, että annetaan, kannattaa ihmeessä katsoa tää Uunon viimeinen leffa. This is my life. Eli joo. Joo, ja kellokin on sen verran, että se olisi nukkumaan meno aika, että hyvät yöt vaan kaikille. Ja vieläkin on semmoinen hiostava ilma, että ihan kuin saunan jälkilöylyissä olisi vielä semmoisessa nihkeessä jälkilöylyissä, missä ei hirveästi ole lämpötilaa, mutta olisi, sanotaan nyt on siinä vielä semmoiset 10-15 astetta. Tai siinä 10, sanotaan nyt, että siinä 6-7 asettaisi lämpötila vielä. Semmoinen, että se niin kuin laskisi siinä, että just semmoiset aika nihkeet, että ei ole heitetty löylyä paljon mitään, mutta lämpötila on sinne hyvä, että siinä olisi 6-7 asetta lämmintä. Niin kuin saunan lämpötila ja paljon ei ole heitetty löylyä, että semmoinen nihkeä sauna olisi. Että. Joo. Kyllä se tästä, eli näihin uunomaisiin tunnelmiin ja hyvät yöt kaikille ja kohtaan se tiistai se tästä kolkuttelee, niin näihin maanantain tunnelmiin. Ja sit sieltä toi Supilta tullut toi Vareski. Eli se olisi tänään tullut, tai alkoiko se nyt 9 tuota Supilta toi. Eli Vares. Eli Juha Veijosen näyttelemä Vares-elokuva. Tämä Vares 1. Vares yksityisetsivä, tämä sieltä tulee tänään, mutta en rupea katsomaan, kun se löytyy tästä. Ja mutta löytyy noin kaikki. Eli kun Vareksista nyt sanotaan, niin multa löytyy se ensimmäinen osa. Sitten on toi Jäätynyt enkeli, heti sen perään on Vares Pahan suudelma. Sitten taas Vares on Huhtikuun tyttö, sitten on paha, taas Vares on Sukkanauhakäärme. Sitten on heti Vares on Kaidantien kulkijat, sitten on toi Juhkapelimerkki ja viimeisenä on toi Pimeyden tango. Mulla on ne kaikki. Niitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Varesta tehty. Mutta Juha, siitä on 2 oli semmoista ihan helmeä ja sitten nämä loput on semmoisia ihan kohtalaisia. Mutta joo. Eli maanantai on mennyt leffan merkeissä. Joo, niin näihin uunomaisiin tunnelmiin tää.